Kansalaiset, Medborger. Voimatyökalut ovat aina viehättäneet pientä kulkijaa niin kauhuelokuvien kontekstista kuin ainoastaan siinäkin, että myös Himpula Raajainen diplomi- tai opistoinsinööri voi kokea voiman tunteen sillä hetkellä, kun hän linjaa paineilmanaulailmella tai jollakin muulla vahvalla instrumentilla asioita. Huonoja kielikuvia jatkaakseni, osalla meistä on ketunhäntä kainalossa, minulla on tänään moottorisaha kainalossa. Ennen kuin laskette vallan allenne, haluan esitellä teille tämän illan pääesiintyjän miehen, jonka teot puhuvat puolestaan. Hän on Juha Kurvinen. Tämä tervehenkinen kirkkonummelainen... Tiedetään, että teinit kapinoi vanhempiaan vasta ja jotkut oppivat polttamaan tupakkeja ja jotkut huumesavukkeita, mutta mikä saa ihmisen menemään sillä tavalla puihin, että alkaa tämmöisiä sahoilla isännöimään? No, tää on yksi niinku jonglööritemppu, tää kolmen moottorisaha heitto. Nyt on 5 ammattijonglööriä maailmassa, jotka pystyy 3 ainoalla sahalla heittämään ja aina pitää jotain uutta kehittää ja aina ihmiset haluaa katsoa, kun joku tekee jotain hullua. Eli vaara kiehtoo. Kiehtooko se sua itseäsi? Onko tässä joku semmoinen poikkeuksellinen niin kuin viehättävyys tässä temppulajissa verrattuna siihen, että heittelet vaikka kaljatuoppeja tai tietokoneita? Kyllä mulla on tietty sellainen moottorisahan riippuvuus, että sitten tulee mielettömät kiksit, kun saa pari sahaa käteen, niin sitä ei voita mikään sitä adrenaliinin määrää. Otetaan nämä riskit, ne ovat ilmeiset, että siinä vaiheessa, jos ei ammattiaan osaa, niin tätä yleensä eläköidytään aika nopeasti, siirretään sairas eläkkeelle. Ja vielä voisin todeta, että on vaan jäljellä hikoileva torso, jos noin niin kuin toimii väärin. Mikä on sun henkilökohtainen tiukin läheltä piti tilanteesi? Silja Europolla olin keikalla tuossa viime vuonna ja silloin oli itse asiassa nämä samat housut oli showssa mukana. Ja sitten tosta sivalti. Ei kuitenkaan onneksi osunut sitten jalkaa, mutta vaatteesta meni läpi. Näillä hanskoilla nyt ei silleen näe nyt turvavälineitä ole, eihän näillä tee mitään tuohon, kun saha tulee. Tää on lähinnä pitokysymys tää. Tää on niin kuin metsurin hanska, että pitää hyvin toi ote, kun 3 saha lentää. Ammattimiehellä täytyy olla myöskin asianmukaiset työkalut. Tässä 3 kappaletta herran sahoja. Mitä erikoista näissä oikeastaan on? Terä ei ole niin käsittämättömän pitkä, kuin on totuttu mökkisahoissa näkemään. Oikeastaan mitään muutosta tässä nyt ei ole, kun on otettu toi ketjustoppari tuosta pois. Ja sitten laitettu tää heittokahva, että yleensä pystyy heittämään. Ja tää laippokin tässä, niin tää on ihan standardilaippo ja standarditerä sitten. Ja kaasutinta säädetty siten, että heti kun sen käynnistää sen sahan, niin se koko aika pyörii 500 kierrosta minuutissa toi terä. Mutta nyt on aika siirtyä tuumasta toimeen. Anna meille muutama ohje, kuinka pitkä varoetäisyys kaivataan, kun nämä mainiot R-laakuksen sahat ovat ilmassa. Se on ihan teistä kiinni, mutta suosittelen ehkä semmoinen, mitäköhän olisi, 5 metriä. Toimittajakin yleisesti tiedetään, olisi syytä toimittaa katkaisuhoitoon, mutta ehkä omassa marssijärjestyksessä low and behold. Joo, tässä vaiheessa tosiaan voisi sanoa, että ei missään nimessä kannata kotona aloitella isänne sahalla. Nämä on ihan oikeasti hengenvaarallisia temppuja. Offroad-partion 17. päivä sunnuntaina kaapelitehtaalla ja siellä yritetään rikkoa uusi maailmanennätys, eli 3 aidolla moottorisahalla viskellään yli 44 heittoa. Ei se koko vaan se, miten sitä käyttää.